Joka ikinen päivä, kun tämä tilanne Gazassa jatkuu, on häpeäksi aivan kaikille maille, jotka väittää puolustavansa tai arvostavansa millään tasolla ihmisarvoa. Tämä on häpeällinen hetki ihmiskunnalle ja historia tulee meidät kaikki tästä tuomitsemaan. Tällä hetkellä salissa käsitellään myös parin tunnin kuluttua Laki Särmään kansalaisaloitetta. Ja mä ajattelen, että on sillä tavalla, että Suomen ei missään nimessä ole kestävää hankkia puolustuskoneistoa sellaista maista, jotka harjoittaa ihmisoikeusrikoksia, rikkoo kansainvälistä oikeutta ja käytännössä, jos puhutaan Israelista, harjoittaa kansanmurhaa. Mä olen myös sitä mieltä, että Dawidin linko on peruttava. Ei ole kestävää, että Suomi käyttää rahaa sellaiseen järjestelmään, joka on maksettu käytännössä palestiinalaisten verellä. Se on vastenmielistä ja se on väärin. Ja se on väärä päätös, jonka hallitus aikanaan teki. Suomella pitäisi olla rohkeutta perua se, aivan niin kuin Espanja on perunut asekaupat jo. Meillä pitäisi olla selkärankaa puolustaa niitä arvoja ja sitä, mihin me uskotaan. Totta kai on myös niin, että Suomi tarvitsee hyvän ja kunnollisen puolustuksen. Mutta on idiotismia sitoa Suomen puolustus kiinni Israeliin, valtioon, joka harjoittaa kansanmurhaa, valtioon, jolla me samaan aikaan vaaditaan monissa puheenvuoroissa pakotteita, puhutaan assosiaatiosopimuksen purkamisesta. Eihän nämä mene yhteen. Tämä on epäjohdonmukaista ja tämä on järjetöntä politiikkaa. Meidän pitää irtautua Israelista. Mä haluan myös kiittää niitä kaikkia, jotka on lähtenyt purjehtimaan kohti Gazaa, tekemään sen rohkean toimenpiteen ja tuomaan valon sille, että jokainen voi vaikuttaa. Aivan samalla tavalla kuin te olette täällä, vaaditte oikeutta, vaaditte kansanmurhan loppumista. Samalla tavalla he tekevät sitä tiellä, he tekevät omilla keinoilla. Mutta mä näen sen niin, että joka ikinen meistä ei voi olla enää hiljaa sekuntiakaan, koska jokainen hetki, jokainen päivä, se on meidän vastuulla, se on ennen kaikkea hallituksen vastuulla, joka kaiken maailman käsittämättömistä mutkuttelusyistä ei tee kaikkeaan. Ja se meidän pitää pysäyttää. Kiitos.